chante là, Eve? Elle s'entraîne un peu? Moi, à moitié. On va essayer. On essaie. Mais dis un peu, mets ton blablabla. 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 Ouais, ça peut le faire. Ça va? Tyttöitki hetken ja katsoi taakseen. Villinä soi huokaus kaupungiin. Kuinka tämän tuntisi omaksi maakseen? Vesi oli mustaa kuin aikakin. Vesi oli mustaa, äiti kulki mustissa. Pappikin sai kahvia juodakseen. Vesi oli mustaa, näin sen itkeneen. Joku kantoi kukkia eteiseen. Toiset lähti kuuhun ja toiset Ruotsiin. Toisilla vaan pienempi palkka on. Isä lähti 5 vuotta sitten Ruotsiin. Äiti oli silloin jo annetaan. Minä panin ikkunan pahvisuojan. Että edes jossakin lämmin ois. Radiossa laulettiin kiitos luojan. Sunnuntaina äitikin nukkui paljon. Vesi oli mustaa, äiti kulki mustissaan. Pappikin sai kahvia juodakseen.